väsyttää kamalasti. Nukun vielä hetken. Okei, hereillä ollaan. Mikä kiire nyt on? Siis, miten sänkyni on päätynyt laama? Miten sänkyni on päätynyt tänne? Siis hetkinen. Tajuatko, mistä on kyse? No siitä, että tänään onkin keppostai! Uhuu! Moi pojat, aikamoinen herätys. Hyvää huomenta, herra Kurvi. Tämä on kello 7 herätysnuolaisu. Tuskinpa tohtori Keppostain vie voiton tänä vuonna. Saako esitellä tämän vuoden Keppostai-haasteen jäynäruhtinaan? Hän on onni suuri. Hyvää Keppostai-kisaajat, hauskaa päivää. Keksejä. Ole hyvä. No, mikä et? Jekutit jekuttajaa. Siksi jätänkin metkuilut alan mestareille. Heippa! Odota, mihin sinä menet? Järjestämään Keppostai-juhlia. Sen minä osaan parhaiten. Hauskaa päivää, tsemppiä! Ja paras keppostelija voittakoon. Liimalla Maikun työkaluista tahmatyökaluja. Keppostelu alkakoon. Älä luulekaan, Rossi. Minun tekosiani. Parempaa onnea jatko. Liima on joutunut. Katso, Saulia. Loistava. Hei! Nyt tiedän sopivan äänen. Räisky! Oletko kunnossa? Tule pian! Ei kestä enää! Nyt vauhtia, Räisky! Kaikkea sitä. Räisky, mitä olet syönyt? Voihan enää. Räiskyllä taitaa olla aika ilmava olo. Hyvää keppostaita teille. Livautetaan kaikkien taskoihin sammakko. Hei, missähän sammakot ovat? Rossi Kurvi, mitä te aiotte? Mitä? Mekö? Ei me mitään. Me vain etsitään sammakoita. Ei mitään epäilyttävää. Kyllä täällä muutkin osaavat sammakoita napata. Hyvää keppostaita, Rossi! Heippa! Miten keppostai-kisanne sujuu?